Eeva Jaakonsalo Andasilta, hei. Onko teidän organisaatiossa sama tilanne kuin niin kovin monessa muussa nyt, että monet valmennushankkeet, henkilökunnan koulutushankkeet, työhyvinvoinnin valmennukset on jäissä? Tai vähintäänkin ne on suurten kysymysmerkkien alla, miten niiden kanssa toimitaan jatkossa? Kuitenkin nyt tässä tilanteessa, jos koskaan, olisi entistä tärkeämpää ylläpitää sitä, pitää huolta työntekijöistä, oli ne sitten työpaikalla tai etänä tai lomautettuina, koska kaikki tarvitsee sitä kokemusta, että me ollaan tässä yhdessä ja että me koitetaan selviytyä tästä yhdessä. Ja meillä Andasilla on tähän keinot. Meidän valmennukset ja meidän työkalut ja meidän sisällöt ja se tapa, millä niitä voidaan toimittaa, vastaa siihen ja me vilpittömästi voitaisiin auttaa siinä. Niin että kun ei voida kohdata fyysisesti, niin kohdattaisiko virtuaalisesti, sovitaan tapaaminen ja mä kerron, mitä me voidaan auttaa ja mitä meidän Dignity at Work-valmennus tarkoittaa. Se on tehty jo ennen pandemia-aikaa, mutta nyt jos koskaan se on, uskallan luvata, erinomainen tuki tähän, että ihmiset ja organisaatiot selviytyy tässä vaiheessa ja tästä vaiheesta eteenpäinkin. Mä kerron tosi mielelläni lisää, niin että toivottavasti kohdataan.